No niin, maitopurkkien säilyminen. Siis otamme tämän purkin tästä näin ja aukaisemme näin ja vedämme sen tästä näin auki. No niin. Tässä on siis nyt se, johon näitä taltioita. Tähän menee noin 5-7 purkkia. Sitten kun pääsemme eteenpäin. Nyt otamme seuraavaksi purkin, puristamme sen näin, siis niin, että se menee näin, tasaisesti noin, ja taivutamme täältä sen noin. Nyt se on tiivisti taivutettu. Nyt pujotamme tämän tänne näin. Nyt kun laitamme seuraavan purkin tämmöisen tänne sisään, niin muistamme vaan, että taivutamme sen. Taitos tulee aina tänne sisälle päin, jolloin tähän on helppo pujottaa nyt seuraava purkki. Ja nämä on sitten helppo viedä tuonne huoltikselle siihen kartonki- tai pahviroskikseen. Näitä menee kerralla siis tässä tilassa 5-7, riippuen siitä kuinka huolellisesti olette tämän alkutyön tehneet. Näin.